Missä ovat siivet? Minä inhoan hattivatteja, ajatteli Puolukka vihaisena. Ensin ne vievät ruokani, nyt kotini. Voisikohan sitä edes kodiksi sanoa? Puolukka oli asunut siellä 2 kuukautta, kunnes hattivatit valtasivat sen. Mitä minä nyt teen? Puolukka kysyi ja toivoi, että joku olisi vastannut, mutta kukaan ei vastannut hänelle. Ensiksi tarvitsen ainakin vettä ja ruokaa, hän ajatteli. Syksy oli tulossa, sen huomasi. Puiden lehdet olivat kaikki muuttuneet rusehtaviksi. Kaikki oli märkää, sade oli juuri loppunut. Olisi pitänyt edes ottaa ämpäri mukaan, Puolukka huokaili. Lähellä oli järvi. Onneksi Puolukalla oli isot ja vahvat siivet. Yläilmoista kaikki näkyi paremmin. Hän laukkasi heti katsomaan, oliko järvessä kaloja. Ei tietenkään ole, Puolukka ajatteli. Hän joi vähän vettä ja alkoi suunnittelemaan, missä hän nukkuisi. Taivas oli ihanan värikäs ja aurinko pilkotti metsän ja taivaan rajalla. Puolukka oli tehnyt nuotion lähelle järveä. Hän katseli tummaa taivasta, joka oli täynnä tähtiä. Oli ihanan rauhallista. Ei ollut edes ötököitä. Puolukka oli jo painamassa silmät kiinni, kun hän kuuli askelia. Hän nousi ja kuunteli niitä. Ne olivat jonkun pienen eläimen askelia. Puolukka katseli ympärilleen, mutta siinä himmeässä kuun valossa ei nähnyt mitään. Hän oli juuri menossa takaisin makuulle, mutta sitten hän kuuli rapinaa. Puolukka näki sen, oudon olennon, joka seisoi siinä 2 jalalla tuijottamassa häntä. Sillä oli isot pyöreät silmät, pitkät korvat ja karvainen häntä, vähän kuin oravalla. Kuka sinä olet? Mikä nimesi on? Puolukka kysyi. En tiedä, olento melkein kuiskasi. Puolukka epäröi, mutta pyysi olennon syömään jotain. Ennen kuin se oli haukkuakaan ottanut, he molemmat nukkuivat sikeää unta. Aamulla kun he heräsivät, Puolukalla oli outo olo. Hän ei aluksi huomannut mitään, mutta hetken päästä hän tajusi, ettei hänellä ollut siipiä. Olento nukkui edelleen hänen vieressään. Iik, Puolukka kiljahti. Olento hätkähti ja nousi istumaan. Sen silmät olivat edelleen puoliksi kiinni. Puolukka näytti hätääntyneeltä. Sitten hän rauhoittui, mutta kyyneleet valuivat hänen poskiaan pitkin. Puolukka näki olennon hämmentyneen ilmeen ja sanoi hänelle, minulla ei ole siipiä. Eli siis tuon vuoren takana hänen pitäisi asua, olento kertoi. Sanotaan, että hän osaa auttaa ketä vain missä tahansa ongelmassa. Hän oli vähän kuin noita, hän jatkoi. Puolukka tuijotti ihmeissään suurta vuorta. Hän nyökkäsi, mutta ei sanonut mitään. Häntä todellakin ärsytti, ettei hänellä ollut siipiä. Nyt he joutuivat kävelemään koko matkan. Illalla, kun he olivat kävelleet puolet matkasta, he tekivät nuotion. Puolukka oli saanut pyydystettyä 1 sammakon, sillä ilman siipiä ei paljoa saanut. Hän ja olento juttelivat pitkään. Eli siis sinä et tiedä, mikä nimesi on, Puolukka sanoi. Olento vastasi hieman nolostuneena. Kukaan ei ole koskaan kertonut sitä, enkä osaa keksiä itselleni nimeä. Puolukka jäi miettimään sitä. Onni, sinun nimesi voisi olla Onni, Puolukka kiljaisi ja tajusi, että oli säikäyttänyt olennon. Olento oli hetken hiljaa, mutta sitten se sanoi, minä oikeastaan pidän siitä. Puolukan huulille nousi hymy. He juttelivat. He juttelevat niin pitkään, etteivät he edes huomanneet olevansa perillä. Siinä se oli, heidän edessään. Talo oli iso, ei kun jättimäinen. Se olisi voinut olla jonkinlainen linna. He astuivat talon isoista ovista sisään. Talon aulasta lähti 2 käytävää ja portaat ylös ja alas. Onko täällä ketään? Puolukka huusi. He päättivät Onnin kanssa mennä yläkertaan etsimään talon omistajaa. Onkohan tämä ihan oikea paikka, Puolukka ajatteli. He katsoivat jokaisen oven takaa, olisiko siellä ketään, mutta paikka vaikutti autiolta. Yläkerran käytävän päässä oli ovi, josta kuului vaimeaa huutoa. Onni epäröi hetken, mutta avasi oven. Ison huoneen keskellä oli pylväs, johon oli sidottu tyttö, mutta ei mikään tavallinen tyttö. Hänellä oli ketun tai kissan korvat ja pörröinen pitkä häntä. Hän itki ja katsoi Onnia ja Puolukkaa ihmeissään. Keitä te olette? Hän kysyi hiljaa. Puolukka ja Onni selittivät hänelle kaiken samalla, kun he päästivät hänet vapaaksi. Kiitos avustanne, te pelastitte minut. Ette tiedäkään kuinka paljon autoitte, tyttö sanoi ja antoi Puolukalle hänen siipensä takaisin. Jos kaipaatte asuinpaikkaa, minulla on Muumilaaksossa mökki. Te voitte mennä sinne aina kun haluatte. Tämä on ollut tähän mennessä elämäni paras päivä, Puolukka ajatteli iloisena ja lensi Onni selässään Muumilaaksoon etsimään uusia seikkailuja.